Ela bicho. É um Pokémon. Isso tá muito palco. Pide, hey, moro. Where you at? Hehe, kuuleks sä muut vitu nisti? Ei se oo, se hävisi jo, se notkes just. Mä haluun 15 sekuntia. Klipatkaa nää kaikki. Klipatkaa nää kaikki vittu. Mä menen on tossa kieltä. Tänne vaan, että notketko vai et? Saanko tulla vitun vasikalle, et ei mun vasenta kivestä, saatana! Se on 15 euroa tänne, tai se... Toi on skämmi, jos ei nyt... En mä itke mitään, ne sovittiin. Mitä toi lässyttää, vittu? Näkin me sovittiin jo. Mitä toi lässyttää? Se pitää tulla billit, jotka sanoo. Klipille! Että 15 euroa tänne, jos ei sanota. Mä en ikin uskois, et saisit yli 22. Sä oot varmaan 13. 14 henkisesti äijä. Hengitä. Ei toi muuta mitään, sä voitat kuka olisikes kahden tapon eron pelaamalla. Ei vitsi! Vittu, klipatkaa nää kaikki ja laittakaa mulle, saatana! Hei! Hei! Erittäin hyvää yötä teille kaikille! Laitoin liven päälle! Mä en alkaa muuten tän huoron perikannut, mä eks kuunnella tätä ei oo. Erittäin hyvä yhdettely kaikille olet naisten herrat. Nyt te näitte kumpi on parempi. Mä nussin tuon äpärän vittu teidän kaikkien edessä. Kiitän teidät kaikki, ketkä olette messis. Hyvää yhdettely kaikille. Pitäkää hyvää joulu. Mä en varmaan pysty striimaan huomen INE. Koska joulu ja tälleen, ymmärrättekö te? Meillä on niinku aika moni niinku meidän perheenjäsenet on tullut meille eri puolet maailmaa. Kuten Lontoosta, Iranista, tälleen näin, Norjastakin, tälleen. Niin me pitää vähän tietysti käyttää aikaa mun särkkuihin, tälleen näin, mä en pysty striimaan. Kiitti kaikille, jotka olette messissä, muistakaa käyttää koodi Etta Rhythm Shopissa.